Se oli mulle erittäin merkittävä vuosi. Silloin sattu, tapahtui. Ja se vuosi oli... Kiinnostaisiko hetki vastuutonta kohellusta? No on se bisneksenkin suhteen helvetin tärkeetä, että ihmiset näkee kuinka hyvin mulla menee. Sä oot ihan kusipää nykyään. Vuosi 85. Hei kaikki upeat ihmiset. Tervetuloa Alabama. Tulikohan vähän liioiteltu? Mä oon päättänyt, että mä teen tänä kesänä just mitä mua huvittaa. Aha. Miet varo vaan. Vain taaloja paperilas. Sä et todella taida tykätä autoista. Tää menee ihan Libanoniksi, jos tähän ei kovalla kädellä huutata. Eikä se, että meillä oli hetkemme. 70-luku meni eikä tule takaisin. Puhe oli, että elinikäinen VIP-kortti ja pukukoodi vapaa. Mä en tiedä, mitä tämmöisessä tilanteessa pitäisi sanoa. Parempi, etten sano mitään. Mä sentään pyrin käymään selvän puolella, ainakin viikolla. Ja sinä hymyilet ja katsot noin, viet minut aamun uuteen, kuin kevään ensimmäiseen sateeseen. Munkin piti oikeastaan mennä vaan hakea kesolilta bensaa ja pommukkia, mut hyvä näin. Viet meidän toivon.